Se on Tapio T. Terve, moro hei. Tänään 7. heinäkuuta 2023 perjantaina ajetaan Brevet 300 kilometriä Helsinki-Valkeakoski-Helsinki. Ketä meillä on mukana täällä tänään? Se on Arto, hyvää päivää. Päivää. Korpisoturi ilmoittautuu palvelukseen, siis korjaa ajeluun. Toivottavasti tulemme omin avun pois tänään. Jos ei 200 selviä, sitten lähdetään koittaa 300. Joo, se on suomalainen sisukato. Mä ihailen asennettasi. Jos minä otan tämmösen selfien täältä YouTuben katselijoista, niin pääsee yleisökuviin. No niin, kyllä. Tämmöisellä meiningillä tervetuloa kyytiin. Tässä näet Helsinki-Valkeakoski-Helsinki Brevet 300 reitin kokonaisuudessaan. Ja tässä ensimmäinen osuus 59 kilometriä Pukinmäen S-Marketilta eli lähdöstä kontrolli ykköselle nimeltä Sale-Läyliäinen. Alkumatkaa taivalsimme Bakkaksen kartanon maisemissa Vantaalla, sorateitä pitkin. Aamusta lähtien päivä oli melkoisen viileä ja pilvistä, niin kuin tässä kuvissa näkyy. Tämä antaa aika hyvää määritelmää kyseisen päivän säätilasta. Tuossa varovaisesti aurinko kuitenkin alkumatkasta paisteli. Oikein hyvä brevettisää 300-selle. Tätä jatkuisi 18 kilometriä. Tässä on Vierosetin nousu. Katsokaa. Näkikö kaikki? Vierosetin nousu. Pysyykö Jarno kyytisä? Hyvä, hyvä. Jossakin Klaukkalan nurkilla, tai Klaukkalan ohimenty. Matkaa 29,21. Kulunut aikaa suunnilleen tunti 25. Keskinopeus 20,5. Meetwursti rieska. Tähän tää söisi. Hirveä suttaavat evät. Mitä me ollaan? Kuuden minuutin tauko sisältäen syömistä ja bioteknistä osaamista. Matka jatkuu. Olisiko se joku 30, niin sitten ollaan ekalla kontrollilla. Hyvin kulkee. Tämä on ihanaa. Aurinkokin paistelee. Olin onnellinen pyörävalintaani lähdettyäni taivaltamaan tätä reissua hybridillä, koska siinä on ne paljon puhutut vaihteet. Alkumatkasta oli melkoisen kovia nousuja, niistähän tuo navigaattorikin ilmoitteli, ja koska pyörässä on vaihteet, niin mäkien kiipeäminen oli varsin iloista touhua. Kun reitin ensimmäinen osuus 59 kilometriä oli takana, saavuimme ensimmäiselle kontrollille Sale-Läyliäinen. Yhdeksän ja 59. Kaverista totesi Twitterissä musta hienosti, että tavallaan pyöräilijät menee upeissa maisemissa hienoina aikoina aamuusvaa niityllä ja siltoja ja kaikkea kaunista ja sitten kaikki someen postatut kuvat on niinku kaupan takapihalla loiskeläppää. Totta kai kuuluu lajin luonteen. Nyt kaikki näkee, että mä syön pannaa. Joo.
Nami. Et oo syönyt banaania, jos et sitä näytä internetissä kaikille. Sitten on vuorossa reitin osuus numero 2, 58 kilometriä Läyliäisistä ABC-Tiiriöön, joka toimi tämän reissun toisena kontrollina. Tässä kohtaa olemme ohittamassa Lopen keskustaa. Ajoimme jonkin matkaa isomman tien vartta pitkin. Siinä oli melkoisen kapea piennari ja taisi olla jopa 100 nopeusrajoitus. Sykkeet oli syystäkin korkealla. Sitten helpotti, kun päästiin tältä isommalta tieltä kääntymään pienemmälle tielle. ...89,5 kilometriä suunnilleen. Mitähän? Kokonaisaikaa kohta 4 tuntia ja 37 minuuttia ja 100 000 kärvästä tässä ympärillä. Se on semmonen iloinen asia, kun ei aurinko paista, niin tässä ei ole kyllä yhtä paarmaa. Joo, saa rauhassa syödä. No, kohta pääsee hampurilaiseen. Mulla on tuolla jo hampurilainen. Pistikö paha? Pisti. Syö sinä niitä sipsejä. Tässä on muuten legendaarinen bussipysäkki. Teoksessa, joka kulkee otsikolla suhteellisen kova reissu, niin on pidetty joku vaatteiden kuivatustauko tässä. Ollessamme täällä Rengossa napsahti 100 kilometriä täyteen. Reissussa ollaan suunnilleen oltu tuommoinen 5 tuntia ja 15 minuuttia. Kello on nyt 12.21. Hyvinhän meillä kulkee. Nyt Jarno tykkääkö navigaattori sanoi, että mennään tästä suoraan? Vai mitä Jarno? Kyllä. Syvimpään ytimeen. Kiitos kommootti. Se oli makia pätkä. Varsinkin Jarno hörähdys sitä kohti, että hei, se oikeasti, tuo meidän jälki menee suoraan. Adventure-mies tykkää. Pääsee vähän niinku menemisen maku tuossa alamassa, pääsee hyppäämäänkin vähän. Oho, kova. Nyt kyllä kehutaan tämän pyörän vaihteet mäen alta mäen huipulle. Onneksi mun pyörä saa vaihteet ja onneksi kaverittenkin pyörä saa vaihteet. Tätä on muuten Hämeenlinnan taajama. Me olemme kohta kontrollilla.
etukäännös. No ei varmasti tee. Mitä on kello? 13 ja 13. Aika siististi. Terveisiä Tiiriöstä. Reissun toinen kontrolli. Saavuimme kello 13.13 ja matkaa 117 kilsaa takana. Vähän yli 6 tuntia kulunut. 6 tuntia ja 6 minuuttia. Ja tämä on sitten vielä erityisen poikkeuksellista ja vain randotapahtumissa esiintyvää ilmiötä, eli tämmöinen sokerilimonin juoma. Aivan. Tältä näyttää nyt kortti. Eka leima, toka leima ja 3. leima. Sitten alkaa reitin 3. osuus pituudeltaan 43 kilometriä ABC-Tiiriöstä S-Market Valkeakoski, joka on tämän reitin 3. kontrollipiste ja kääntöpaikka. Ei olisi mahdoton matka Tampereellekaan. Aerotikut. Kyllä. On mukava nojailla. Mutta hei, mikä on pyörässä parasta? Vaihteet. Kello on kohta 15 siis. Vähän päälle parikymppiä Valkeakoskelle kaakaopaussi. Pitää juo nämä entiset pois, että saa sieltä Valkeakoskelta ostaa sitten lisää. Nyt ylitämme Kanta-Hämeen ja Pirkanmaan maakuntarajan saapuessamme samaan aikaan Valkeakoskelle, tälle Helsinki-Valkeakoski-Helsinki Brevet 300 kontrolli- ja kääntöpaikka pitäjälle. Tästäkin pienestä soratie-etapista saamme Komottia kiittää. Tällä kertaa Komotti reititti meidät menemään Sääksmäen kirkon ohi. Yksi jää koiraksi ja 2 käy kaupassa. Noniin. Valkeakosken kontrolli, S-Marketti, Koski-Kärässä Valtakadulla. 16.02. Olemme olleet liikkeellä 8 tuntia 56 minuuttia. Matkaa takana Tasan 160. Aika kova. Nyt ei tarvitsisiko lennata kortti, huoltaa itsensä, evästellä ja kahvitella ja ajaa takaisin. Laajentaa kummasti tuota kontrollivalikoimaa, kun otetaan tarrat leimoiksi. Kaunis harmaa kesäpäivä Valkeakoskella. Randoruokailua Pirkanmaan kyllä. Afternoon tea. Sipsipurusia naamari. Matilla oli Espoo 2 hieno, se viritti laukkuun silleen runkolappuun, että sillä oli tuo Pringles-purkki siinä, että sai napsitella sitten loppumatka. Se oli aika voittava.
Tuokin on AliExpress-tuote 5 €. Hyvin on toiminut 3 vuotta. Puolisen tuntia on viihytty tässä kauppakeskus Koskikaran äärellä. On R-kioskin leimaa ja S-Marketin bannaanitarraa ja kaikenlaista merkintää kortissa ja maha täysi. Nyt on kello 16.35 ja tuossa aamulla 3 pitää lauantaina viimeistään olla puksussa leimalla. Hyviä aikaa tässä hoitaa tämä 147 kilsaa täältä maaliin. Lähdetään lasettamaan. 4. etappi, pituudeltaan 43 kilometriä, on käytännössä sama kuin etappi numero 3, mutta vastakkaisen suuntaan. Tämä etappi päättyy 4. kontrollille ABC-Tiiriö. Samoja jälkiä jonkun matkaa takaisin. Sitten loppumatka käytännössä onkin 130. Rastivälit lyhenevät. Mukava, kun ei tarvi hirviästi evästä mukana kantaa. Saadaan käydä jotain kahvia ja pikkupurtavaa hakemassa aina matkan varrelta. Lähestyttäessä Hämeenlinnaa ilta-aurinko alkoi paistelemaan oikein kauniisti. Ehkä tässä kohti saatiin parhaat auringonpaisteet koko reissun aikana. 200! 18 ja 48. Tää oli joku Amerikana kahvi. Tää oli kerrankin niinku kahvimakki. Reitin lyhin etappi oli vain 22 kilometriä kontrollilta numero 4 kontrollille numero 5, joka oli Nestelinna Tuuli. Haluan lähettää terveisiä pyöräilijälle, joka tuli meitä vähän ennen Linnatulta vastaan vanhalla Kolmostiellä, kääntyi meidän peräämme ja tullen meitä jututtamaan ja tervehtimään tuohon huoltoaseman pihalle meidän siinä taukoa viettäessä. Tämä olikin hieno kontrollipysähdys. Sain tältä merkinnät jopa tuplana. Tämmöisiä komeita haamuja. Muttu! Mulla on joku murunen suuta, ei se haittaa. Tässä kohtaa Jukka alkaa olemaan asiallisesti. Mitä vessassa sulla käydä? Älä pidä mitään kiirettä. Meillä on 3 astia aikaa. Minä olen 3 olen jo nukkunut hyvän hetken. Ymmärrän. Mutta aikalimitti ei tarkoita sitä, että pitää joka kerta käyttää maksimiasta. 6. etappi, 30 kilometriä, oli tuota Linnatuulesta 6. kontrollille, joka oli ABC Hyvinkää. Sen verran jo kropassa tuntui pientä väsymystä, että randotikkuista tai aerotangosta, millä niitä kutsuukaan, mutta niistä oli kovasti iloa tätä etappia pyöräillessä. Ilta-auringon laskeuduttua puimme keltaiset liivit päälle näkyvyyden varmistamiseksi.
Kello on 2.18. mahtavaa. Okei, mahtavaa. Sitten on vuorossa 7. etappi, pituudeltaan 53 kilometriä viimeiseltä kontrollilta kohti maalia Shellpukinmäki. Tässä kohti ainakin itsellä oli ilmassa vähän väsymystä ja tietysti vähän takamuksessa tuntui tuo päivän istuskelu satulassa. Kaikki oli sillä kuitenkin hyvin, tuntui ihan mukavalta ajella ja saattaa tätä brevettiä loppuun illan hämärtyessä ja jopa pimeyden laskeutuessa yllemme. On ollut ilo jakaa näitä reissutunnelmia tästä voice-overin puolelta. Nyt minä pistän voice-overin kiinni ja päästän itseni ääneen varsinaisella videon ääniraidalla. Kiitos ja heippa! No niin, viimeisen tunnin etappia tässä vejetään. Kilsoja nyt joku 288, joku 19 kilsaa maali. Kello tulee pian 12:30. Aikaisin lauantaina 8.7. Tuntuu siltä, että voisin mä tästä 400 sikin jatkaa, mutta pitäisi varmaan vähän levähtää ja syyvä ja pesseytyä ja mitä tässä tämmösiä perusjuttuja. On semmonen fiilis, että periaatteessa voisi tänään vetää enempikin kuin 307, mutta tämä on 300 revetti tänään ja veikkaan tulee jäämään tämä voi pisimmäksi ACP-revetiksi. Komiasti muuten tämä on meikäläisen elämän näistä sekä järjestetystä että omatoimisista reveteistä 15. Mukava, että elämäni 15 ACP-revetti on 300. Samalla kunniaosoitus niille kaikille, jotka lähtee tonne Paris-Brest-Parisiin tänä vuonna. PBP, Paris-Brest-Paris ja Helsinki-Valkeakoski, Helsinki on HVH, niin kuin me tuossa kirjanlyhenne heitettiin jossakin kohti, jossakin joskus. No niin, nyt saa tuulettaa, jee. Me ollaan ajettu 300, jee, tuolla on meidän maali, jipii. Arto haluaa ottaa virtual partneri. Kova mies. Onnea. 1.25. No niin. Hyvä. Keskinopeus 21,5 ajossa. Ja kokonaisuudessaan 16,8. No niin. 18 tuntia ja 20 minuuttia on leimattu Shellillä. Kannattaa ajaa 300. Ei mennyt edes tiukille. Sä lupasit sanoa jotain kivaa ranskaksi. Kyllä, onko kamera päällä? Ja, kamera on. Merci beaucoup mes amis randonneurs. Aujourd'hui c'était génial, mais je suis fatigué. Bonne nuit. Kiitos. Tack. Detsamma. Bon appétit. Sen mä ainakin opin, että kun ami tarkoittaa ystävää ja merci on kiitos, mutta kun mä tein Google-käänteellä niitä ranskankielisiä juttuja edelliseen. Elikkä siis se oli näin, että kiitos paljon randonneur kavereille
Tänään oli hyvä päivä, mutta nyt väsyttää ja hyvää yötä. Se aika hyvin nyt pistää nippuun sinun ajatuksesi nämä tunnelmat, kun minä voisin kanssa sanoa sitten protokollaan kuuluvan, että no kiitos todella teille, että taas oli tämmönen pyöräilytapahtuma, kun lähtee ihmisiä matkaan. 2-3 ihmistä ja siitä ylöspäin niin on aina pyöräilytapahtuma. Ja hyvä ystäväni, on aika kiittää sinua siitä, että sinä olet kahtanut tämän videon. Toivotaan iloa ja rauhaa sun päivää. Sieltä varmasti me nähdään seuraavalla kerralla jossakin joskus. Kiitos kun olit mukana Helsinki-Valkeakoski Helsinki Brevet 300. Heippa! Heippa! Ja sitten tähän loppuun saat vielä tietysti katsella. Näin loppuun vielä katsella, että miltä kortti näyttää. Tämä on tämmönen taideteos kyllä. Henkilökohtainen lemppari ja tuo Neste K linnatuulileima tuplana.